Juudan kirje. Juudas, Jeesuksen Kristuksen palvelija ja Jaakobin veli, kutsutuille, jotka ovat isässä Jumalassa pyhitetyt ja Jeesuksessa Kristuksessa varjellut. Lisääntyköön teille laupeus ja rauha ja rakkaus. Rakkaat, koska olen hartaasti halunnut kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme, tuli minulle pakko kirjoittaa teille ja kehoittaa teitä taistelemaan sen uskon puolesta, joka kerran on pyhille annettu. Sillä joukkoonne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo kauan sitten on ennalta kirjoitettu joutuvan tähän tuomioon, jumalattomia, jotka kääntävät Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät ainoa valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Haluan kuitenkin muistuttaa teitä, vaikka kerran olette saaneet sen tietää, että Herra, joka oli pelastanut kansan Egyptin maasta, toisella kerralla tuhosi ne, jotka eivät uskoneet, ja että hän ne enkelit, jotka eivät säilyttäneet valta-asemaansa, vaan jättivät oman asumuksensa, on säilyttänyt iäisissä kahleissa, pimeässä, suuren päivän tuomiota varten. Niin kuin Sodoma ja komora, ja niiden ympärillä olleet kaupungit, jotka niiden tavoin harjoittivat haureutta ja tyydyttävät luonnottomia himoja, ovat varoittavana esimerkkinä kärsiessään iäisen tule rangaistusta. Kuitenkin myös nämä uneksijat samoin saastuttavat lihan, halveksivat herrautta ja rienaavat kirkkauden henkiolentoja. Mutta kun Mikael yli enkeli kiistelle väitteli paholaisen kanssa Mooseksen ruumiista. Hän ei rohjennut lausua herjaavaa tuomiota, vaan sanoi, Rangaisko sinua, Herra? Nämä taas rienaavat sitä, mitä eivät tunne. Mutta mitä tahansa he luonnostaan ymmärtävät, niin kuin järjettömät eläimet, sillä he turmelevat itsensä. Voi heitä, sillä he vaeltavat kainin tietä ja heittäytyvät palkan vuoksi Vileämmin eksytykseen ja hukkuvat kooran tavoin niskoitteluunsa. Nämä ovat rakkausaterioillanne häpeäpilkkuja, kun julkeasti yhdessä kanssanne kemuilevat ja itseään kestitsevät. He ovat vedettömiä, tuulta näiltäviä pilviä, myöhäissyksyisiä hedelmättömiä puita, kahdesti kuolleita, juurineen irroitettuja rajuja meren aaltoja, jotka vahtoavat omia häpeitään. Harhailevia tähtiä, jolle synkkä pimeys aineaksi on varattu. Myös heistä on Enok, seitsemä saadamista ennustanut sanoen. Katso, Herra tulee, lukemattomien tuhansien pyheensä kanssa, tuomitsemaan kaikkia ja rankaisemaan kaikkia heidän jumalattomiaan kaikista heidän jumalattomista teoistaan, joita he Jumalattomuudessaan ovat tehneet, ja kaikesta julkiasta, mitä jumalattomat syntiset ovat häntä vastaan puhuneet. He ovat napisijoita, kohtaloaan nurkuvia ja vaeltavat himojensa mukaan. Heidän suunsa puhuu pöhkeitä, ja he imartelevat ihmisiä hyödyn vuoksi. Mutta te rakkaat, muistakaa nämä sanat jotka Herramme Jeesuksen Kristuksen apostolit ovat ennalta puhuneet, sillä he ovat sanoneet teille, viimeisinä aikoina on esiintyvä pilkkaajia, jotka vaeltavat jumalattomuutensa himojen mukaan. Nämä ovat niitä, jotka edistäytyvät ovat sielullisia, henkeä heillä ei ole. Mutta te rakkaat, Rakentakaa itseänne pyhimmässä uskossanne, rukoilkaa pyhässä hengessä ja säilyttäkää itsenne Jumalan rakkaudessa, odottaessanne Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iäiseksi elämäksi. Armahtakaa toisia harkiten, toisia taas pelastakaa peläten. Temmatkaa heidät tulesta, vihaten lihan tahraamaa ihokastakin. Mutta hänelle, joka voi varjella teidät, ankeamattomina ja asettaa teidät kirkkautensa eteen, nuhteettomina, riemuitsevina. Hänelle ainoalle, Jumalalle, vapahtajallemme kunnia, majesteetti, voima ja valta, nyt ja ian kaiken. Amen.